No niin, moro. Eli voisi itsestä kertoa ihan alkuun. Eli tosiaan 26 vuotta Helsingissä asun ja vapaa-aika menee ihan kuntosalilla kavereiden ja vaimon kanssa. Ja tosiaan myynnin alalla on tullut työskenteltyä useitakin eri toimialoja sitten ja muun muassa noin IT-rekrytointi, maksuratkaisut ja finanssiala. Mihin on tälläkin hetkellä sitten hakenut ja olen aiemminkin työskennellyt siellä ja tällä hetkelläkin. Ja ihan alkuun oikeastaan aloittanutkin tuossa myynnin alkupäässä sitten niin kuin noilla toimialoilla useilla. Ja siitä sitten siirtynyt ihan suoraan yrittäjäksi. Ja myyntitöitä jo muutaman vuoden tehneenä, niin kyllä on todennut, että se on se meikäläisen vahvuus ja alue, missä haluan olla sitten. Ja tosiaan just, että saa johtaa itseä ja on sitten myös kilpailuhenkinen ja tykkää ottaa niin kuin vastuu omasta tekemisestä ja asettaa ne tavoitteet itselle. Ja ei mitään, hei, toivottavasti päästään jatkaa keskustelua tähän liittyen, niin ei mitään, pääsen vastaamaan tarkemmin kysymyksiin. Kiitos.